Maleja Inte! Moikka! Moi! Olisiko Tanus jotain äitienpäiväkimppua? Juu, jotain semmoista olisi tarkoitus löytää. Joo. Onkohan äidillä jotain lempipukkia? Muistatko, onko ollut jotain erityisiä? En muista. Joku vaaleakimppu olisi kiva. Joo. No, meillä olisi tässä pioni. Pioni on semmonen tämän ajan kukka ja semmonen muutenkin tosi suosittu ja trendikäs tällä hetkellä. Joo, sitten näyttää hyvät vaihtoehdot kyllä. Niin, sitten meillä on hajuherne, tämäkin olisi ihana kesäinen. Jaloleinikki on monien semmonen suosikkikukka. Eiköhän me niistä tehtäisikö niistä joku kyllä, kimppu juu. Vaikka? Entäs sulle? No. Minkälaista kimppua sulle sitten? Mulle. Ootko sä viemässä äidille vai vaimolle? Vaimolle olisi viemässä. Joo. Mutta vähän nuorempaa kimppua. Sitten voitaisiin ehkä jotain tämmöistä vähän raikasta vaaleanvihreät lumipalloheisiä laittaa ja eukalyptus on tosi suosittu. Voidaan vaikka tehdä ihan koko valkovihreä kimppua. Okei. Näin. Ole hyvä. Noin, ole hyvä. Onks tää tarpeeksi iso vai haluatko vielä näyttävämmän sit? Kaveri vähän tuli isompi. Nasse, niin mun mielestä voitaisiin jatkaa tätäkin pikkasen. Pistetään vähän isompi. Mut mä oon itse isompi vähän. Neet, noin paljon. Maleja Inte!